Katsellaanpas taas huulipunia. Ja tällä kertaa vuorossa Avonilta. Ja otan ensin nämä muutamat, joita uskon, että ei välttämättä enää ole saatavilla. Ja nämä kuuluu Color Trend-sarjaan. Eli siihen vähän halvempaan. Ja tästä löytyy Twisted Sister sekä Power Trip. Ja nämä on tämmöisiä kaksipuoleisia. Eli tässä on oranssi ja violetti. Tuommoinen. Ja sitten tää oli se Power Trip. Tässä on vähän tämmöiset nudet ja sitten tämmöinen ruskea. Tunnäköiset. Sitten löytyy Color Trendiltä vielä kaksi muutakin. Näitä saattaa olla vielä. Sitten kun vielä nimetkin löytyisi. Eli täältä löytyy Flirt ja sitten Neon Orchid. Flirt on tämmönen oranssi. Ei ehkä niin kirkas mitä tuossa kamerassa. Ja sitten Neon Orchid on violetti. Sitten tämä pikkuinen kaveri on nimeltään Poppy Pink. Ja tämä on ihan tämmöinen vähän erilaisempi malli. Tuossa. Ja tämä hylsy on vähän tämmönen kapeampikin. Sitten näitä pitäisi vielä olla tosiaankin Avonin valikoimassa. Elikkäs nämä huulitussit. Ja minulla on sävynä Flamingo. Ja nämä tussit tuoksuu tämmöhän tussille. Ja svatsaillaan sitten nämä loput. Eli nämä on tämmöitä. Kolme tästä on Avonin mattasarjaa, eli mitä vasta tuli. Ja sitten yksi on tämmöinen ihan perus huulipuna. Ja otetaan ensin se. Tämä on nimeltään Coral Shock. Se on tosiaan tämmöinen korallinen. Nämä on tosi pehmeitä. Tätä oikeastaan kaikki mitä on svatsannut, niin on ollut tosi pehmeitä levittää. Sen mattasarjasta löytyy Aon Naturale. Näiden hylsyt on muuten kanssa mattaisia. Että jos sulla on iso mekkikokoelma, niin siitä ainakin sitten erottuu. Ja näissä on nämä kurkistusaukotkin. Sitten löytyy Poor Pink. Nimensä puolesta ei siis ole kovin kirkas. Vaan tuommoinen vähän vanhan ajan pinkki. Ja sitten viimeisenä Peach Flutters. Kuten huomaatte, vähän samoja sävyjä on vähän joka sarjasta. Tuossa on nuo mattapunat ja tuossa oli sitten se e-mattainen. Ja nämä kaikki tosiaankin levittyy hyvin. Tuo tussi on tietysti vähän semmoinen tussimaisempi, että sitä ei ehkä kovin kuiville huulille kannata laittaa, mutta muuten suosittelen kyllä Avonin punia. Jokaiselle varmasti löytyy se
oma sävynsä, mistä tykkää. Ja jos avoinnilta tilatte, niin heillä on sitten 3 kuukauden se palautusaika. Niin voi sitten, jos itse tilaa, niin itse palauttaa, tai jos konsultin kautta tilaa, niin se tuote toimitetaan konsultille ja konsultti pistää sen sitten eteenpäin. Mutta semmoista tällä kertaa, oikein mukavaa lauantaita.